kertaa kysytään, miksi jätit kotimaan? Oli sota, kun synnyin, kylmä, jäässä maa. 5 lasta, kysymys äidillä, mistä taas ruokaa saa? Päätin jo varmaan silloin, täältä kun lähden, yltäkylläisyydessä elää saa. Isä oli käsketty sotaan. Sotaan tappamaan toisiaan. Ei ymmärtänyt miksi. Teki vaan uhmaten omaa tahtoaan. Illalla lepäsi korsussa peloissaan. Kuuli aseen jyminää ja tykin laukauksia, joka kertoo. Siellä ihmiset tappaa toisiaan. Tuli lomalle mökkiin pieneen harmaaseen, jossa äiti ja 5 lasta kuuntelee, kun vihollinen koneillaan lentää yli kotitantereen. Illalla mökissä, peloissaan, isä, äiti ja 5 lasta tuska ammollaan kuuntelee, kun ilmatorjunta tykki jauhaa kuolemaa. Päätin jo varmaan silloin, täältä kun lähden, rauhassa elässään. Päivällä isä kertoo, viisaat vakuuttaa. Kaikki viholliset Suomen rajojen ulkopuolella, ne täytyy tappaa, nujertaa. Vihollinen. Tuo naapuri lähestyi, tuli suuremmin sotalaivoin. Tuli käsky. Siviilien on lähdettävä, kotiin jätettävä, evakkoon on mentävä. Lappu kaulaan, josta kävi selville. Isä, äiti ja synnyinmaa. Oli kuva minusta, kuka minä olen, jos sattuisin itseni unohtaa. Niin mentiin päin painuneen maahan, jossa oli ruokaa ja rauhaa leppoisaa. Sota loppui, rauha tehtiin. Harmaaseen mökkiin mentiin. Tuntuu kuin ei olisi ruokaa, ei rauhaa leppoisaa. Päätin jo varmaan silloin, siellä valkean leivän maassa kaiken saa. Lähdin sinne. Oli ruokaa, mutta ei rauhaa leppoisaa. Kun koko ajan noita vihollisia vastaan täytyy taistella, painostaa. Miksi ne ei asetu minun sanojeni tekojeni alle, vaan vastaan panee ja pyristelee, vaikka hyökkään tykein ja lentolaivoin? Taasko minun on jätettävä kaivetut linjat ja maa? Milloin rauhan ja leppoisan elämän